Moi! Eli siis tänään mä ajattelin kuvata teille tämmösen 5 eri kampaustyyliä lyhyille hiuksille. Ja miksei näitä voisi käyttääkin niin kuin silleen pitkilläkin hiuksilla, mutta jos te nyt ajattelette, että jos te olette justiin leikannut hiukset ja olette silleen, että niin kuin lyhyille hiuksille ei enää oikein voi tehdä mitään kampausta, niin tässä niin kuin erilaisia tyylejä lyhyille hiuksille. Ja mä oon nyt päättänyt, että mä teen maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin videoita, koska mulla on sille joka päivä, että nyt mä haluan tehdä videon, mutta joo, ja mä yritän editoida ne siinä samassa niinku samana päivänä. Ja joo, mutta eiköhän mennä tähän videoon. Elikkä eka kampaus on tällainen, niinkun, mä en osaa selittää, mut eikö ne siis tee tollasen kampauksen? Sitten kun sä oot saanut ton jutun valmiiksi, tommosen tavallaan pienen ponihännän, niin sitten sä rupeat tekemään siihen lettiä. Ja sitten tässä mä näytin, että miltä se näyttää se kampaus. Mä tykkään itse pitää sitä aika paljon. Toinen kampaus on tällainen niin kuin letti sivulla. Mä en tiedä näiden kaikkien nimiä, mutta siis mä teen näitä itse aika paljon. Mutta siis, eli aloitat tekemään tuollaista lettiä tonne sivulle. Sitten jossain kohtaa rupeat lisäämään hiuksia, että se ei niinku silleen. No te näette sitten tai niinku tässä pätkän lopussa, että miltä se näyttää. Ja tää siis kampaus on mun yksi lemppareista, koska tää on niin helppo tehdä ja muutenkin tää näyttää niin kivalle. Ja siihen voi laittaa lakkaa, jos niinku se ei oikein pysy tuolla silleen. Mut mulla se pysyy tosi hyvin. Sitten tässä mä taas näytin, että minkälainen kampaus se oli. Eikö se ollut nyt kolmas kampaus? Kolmas kampaus on siis tämmönen niinku tavallinen ponihäntä. Niinku lyhyillekin hiuksille voi tehdä, mutta aluksi kun mulla leikattiin hiukset vähän lyhyemmäksi, niin mulla ei voinut tehdä oikein ponnaria tai tommoset korkeat ponnaria, koska muuten sieltä tuli hiuksia alta. Mutta jos sieltä tulee hiuksia alta tuolta ponnarin alta, niin sit sä voit laittaa vaikka pinniin, mutta mulla kyllä pysyy ihan hyvin. Mutta mä en voi laittaa niin korkealle sitä ponnaria sitten. Ja tässä taas miltä se näyttää. Sitten neljäs kampaus on semmonen, mä en itekään, niin se on tämmönen samanlainen mitä ekaks oli. Mutta sä teet semmoisen tavallaan pienen nutturan, mä en tiedä näkyykö sitä oikein nyt hyvin, mutta sä teet tommosen nutturan siihen, että sä et vaan laita sitä silleen ponnariksi vaan, niin, te näette pian. Eli nyt kun mä oon laittanut semmosen nutturan, niin mä yritän tehdä siihen väliin semmoista tavallaan aukkoa, että se olisi semmoinen sydän. Sitä ei oikein nyt näy tässä vielä, mutta te näette ihan pian. Elikkä tollanen. Sitten viimeinen tai tavallaan niinku hiustyyli on semmonen, että sä laitat niinku sun hiukset tolle sivulle tai tolleen nenästi. Ja mä tykkään niitä käyttää tätä aika paljon, mutta tai joskus mä vaan laitan silleen nopeasti, mutta riippuu miten sä haluat laittaa ne silleen, että haluatko sä, että se näyttää sotkuselta vai hienolta. Kiitos kun katsoit videon ja toi valo nyt tulee kivasti, jos tuolla päässä nyt aurinko vihdoin. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Seuraava video tulee keskiviikkona. Ja se olisi moi moi!